Sinä et tiedä kyllä, että ootko sä lintu, etkä paikalla. En minä nyt ole soittanut yhtään kenellekään. No soitit sä. En ole soittanut. Soitit. En soittanut yhtään kenellekään. No mitä sä kävit? Se vähän tasoittumaan. Usein. Äskenhän se Jonni kanssa oli puhelimessa. Tänään soitti jo ennen kuin me lähdettiin saannoon, niin puhui Saarille laittoi viestiä. Niin... En minä silloin soittanut yhtään No kenellekään. puhuit sinä, vittu kyllä, että minä et kuullut. Vitut soittanut yhtään kenellekään. Sampelehan sä soitit äsken. Minä No, kuulin en varmasti selvän. No soittanut. juu, ihan selvän kuulin, Sampele soitit äsken. Vitut soittanut. En No soittanut. mitä se Kari pelaa nyt? Pelatko sinä nyt kahteen pessä samaan aikaan? En minä soittanut kenellekään. No näytäpä puhelin, niin minä katson. No. Mietti kellekö soitit. Salsa oksei No katsottu, no katsottu. No anna tänne sitten. Ei nyt poisteta siltä, kato. Älä ota sitä minun No puhelimesta. näytä. Et ota minun No puhelimesta. niin. Et ota minun Ei puhelimesta. Elikkä soitit. En ole soittanut No kenellekään. näytä, no näytä. En ole soittanut No näytä, kenellekään. no näytä. En ole soittanut No kenellekään. näytä. En ole soittanut kenellekään. No näytä soitit. Eli se Pizzakoski muuten käynyt tuossa ovella. Ja Mikä vitu kun just oli Pizzakoski? puhe. Ei joku saa kato. 10 eri Soitithan sinä kun äsken puhuit, sä puhuit niin kanssa, niin ihan selvä kuului niin Sampe, niin jätkä, niin sä oot 500 muuta melkein mulle. Joo, En minä soittanut kenellekään. 500 euroa Pirkka. En minä Kiitos. soittanut kenellekään Kiitos. äsken. Kiitos tästä. Soitit.